Kyllä minä niin mieleni pahoitin, kun nuoriso ei mitään ymmärrä. Lähettävät heti terapiaan, kun nilkka vähän sinertää. Kyllä ei semmoitteesta muuta seuraa kuin ongelmia. Sukupolvien. Viljellekin tuliaisia. Oi. Kansakuntien. Jeltsinistä en tykännyt. Oli juomuksissa, kun tanssi siinä pansarivaunun päällä. Ja Ford-eskortin välillä. Kun menette kauppaan, niin Mirjako ajaa? Mä menen mieluummin lyhyet matkat polkupyörällä tai kickbikella. Millä? Sekä varoittaa, jos hame on ratissa. Mulla on maanantaina oma ura pelissä. Miten sä tuet mua? Lähetä tänne tän yli-ikäisen vaihto-oppilaan, että kiitos paljon. Sä oot käynyt koulun aikuisiellä 17 vuotta, etkä tiedä mitään. Joo. Mulla on 3 lasta. Äiti ole, mutta en miniä. Kaikkea muuta, mutta en miniä. Lissu aika pahana. Silleen Margaret Thatcher pahana. Kyllä on nykyihmisellä aina kiire. Miksi äiti lähti? Kuule, ne klapit ei tuu istuskelemalla siinä. Pitäis pysähtyä, että katse tarkentuisi. Näkis sen, mikä elämässä on oikeasti tärkeää.